Jumalan armo ja rauha teille, ystävät. Ja kiitoksia, kun kutsuitte. Joo, kyllä uskoon voi tulla, kyllä, monellakin eri tavalla, miten Jumala kutakin meitä itse kutakin kohtaa ja kutsuu. Kuitenkin se sydämen asenne on se kaikkein tärkein. Mä olen tämän viikonvaihteen aikana puhunut kahdessa eri seurakunnassa hyvin voimakkaasti Jumalalta saamani sanoman, jotka eivät välttämättä liittyneet aivan suoraan siihen tehtävään, josta mut parhaiten tunnetaan, eli tämä Israel-työ. Ja niissä on tämä evankeliumin sanoma, se on korostunut ja nimenomaan juuri tätä aikaa silmällä pitäen. Tuossa vielä unohdin, kun tätä merittilistaa näiden kirjojen levittämisestä mainittiin, niin 2 vuotta sitten tuo miksi tästä ei puhuta, tuo teos, jonka soisin olevan jokaisen kristityn kirjahyllyssä, käännettiin myös ruotsiksi ja se jaettiin Ruotsin Ruotsin parlamentin kaikille kansanedustajille, lehdistölle, suurelle osalle lehdistöä sekä myöskin sitten näiden kansanedustajien avustajille, että jopa sielläkin on jo tätä Israelin oikeaa asiaa mahdollista lukea. Sitä en osaa sanoa, miten aktiivisesti kukin sen sitten ottaa kätensä ja selailee sitä, mutta mahdollisuus siihen ainakin on. Tuo on hyvin laajalle levinnyt kirja, josta otetaan nyt ihan hetken kuluttua jo 5. painos, jota sitäkin jaetaan tälle nykyiselle eduskunnalle vielä tämän syksyn aikana. Aika, jota elämme, hyvät ystävät, se on tavattoman haasteellista aikaa, etenkin kristityille. Tämä aika tuntuu pikemminkin suosivan kristinuskon sanoman mitätöimistä, vähentämistä, laimentamista, etten sanoisi melkeinpä alas ajamista suurelta osin. Ja se on asia, mikä liittyy toki selkeästi myös Jeesuksen meille ilmoittamiin lopun aikojen asetelmiin ja kuvioihin ennen hänen paluutaan. Ja siksi nämä viime vuosina mun sanomani on selkeästi, Jumala on ne muuttanut joka tilaisuuteen oman näköisekseen. Nyt mä olen tehnyt itselleni taas sapluunan, mistä mä aion teille puhua. En yhtään tiedä, miten tämä sanoma etenee, kuinka voimakkaasti Jumalan henki ottaa yli, tai ottaako ollenkaan yli, ja antaa jotakin muuta puhuttavaksi. Koska koetan olla kuulijainen hengen ilmoitukselle, ja se sitten lähtee menemään omia latujaan. Mutta ainakin joka tilaisuuden alussa rukoilen, että Herra, ota sinä tämä tilaisuus täysin haltuusi. Avaa kuulijoiden sydämet, voitele puhumaan tahtosi mukaisella tavalla. Sillä me elämme kristittyinä todella vaikeaa aikaa. Meitä kohtaa erilaiset haasteet, ulkopuoliset voimavaikuttajat koettavat vaikuttaa meidän ajatuksiimme, mieliimme. Koettavat saada kristinuskon sanomaa häivytettyä, koettavat saada sitä laimennettua sellaiseksi, että siitä puuttuu se terävyys. Sitä koetaan saada muotoiltua jopa sellaisen muotoon, että eihän kadotusta ole olemassa, eihän rakastava Jumala voi vihata luotujaan niin paljon, että hän järjestäisi mahdollisuuden, että tämä rakastettava olento, ihminen, voisi joutua iankaikkiseen kadotukseen. Toisin sanoen, Jeesus olisi tehnyt täysin turhan lenkin täällä alhaalla maan päällä, kärsiessään ristin kuoleman ja sovittaessaan ihmiskunnan synnin. Tämä on jo tällainen trendi, ja sen mukana sitten tulee paljon muuta tällaista Raamatun sanoman inhimillistämistä, jossa lopultakin ollaan tällaisen yhden uuden suuren synkretismin piirissä, jossa kaikki uskonnot palvovat lopulta samaa Jumalaa. Tämä valitettava tosiasia, joka sai alkunsa tietenkin tuolla sielun vihollisen kammareista ja syövereistä,
mutta konkretisoitui vuonna 2015 YK:n silloisessa yleiskokouksessa syyskuussa muistaakseni, kyllä, vain muutamia pari kuukautta jälkeen tuon Iranin kanssa tehnyt JCPOA-sopimuksen. Ja tuossa yhteydessä silloin presidentti, Yhdysvaltain presidentti Barack Obama ja nykyinen paavi Franciscus sopivat tällaisesta suuresta yhteisestä suunnitelmasta, jolloin vuonna 2030 on vain yksi uskonto, on vain yksi palvonnan kohde täsmennettynä. Eli on Jumalasta ollaan tehty semmoinen kartion päällä oleva luoja hahmo, ja jonne sitten johtaa 3000 eri polkua, joista kristinusko on vain yksi. Islam on toinen, hinduismi kolmas, sintolaisuus neljäs ja niin edelleen. Eli lopulta kaikki ihmiset pelastuvat. Ei Raamattumme meille opeta tällaista alkuunkaan. Mutta tämä on sitä lopun aikojen eksytystä, josta Jeesus itse meitä varoitti. Matteus 24:25, jossa hän puhui hyvin voimakkaasti moneen eri otteeseen valvomisesta, valvomisesta ja valvomisesta. Ja älkää antako eksyttää itseään. Toisaalta hän oli täysin vakuuttunut siitä ja tiesi, että lopun aikoina ennen hänen omaa paluutaan ja Herran päivän tapahtumia tällaiset tapahtumat, tällaiset ilmiöt nousevat hyvin voimakkaasti esille globaalisti koko kristikunnan keskuudessa. Mutta nämä asiat on todella mielenkiintoisia. Ne on tavattoman voimakkaasti spontaanisti eteenpäin meneviä. Yhtäkkiä tullaan tilanteeseen, jota ei kukaan osannut arvata muutamia kuukausia sitten syttyi sota Euroopassa. Kukaan ei osannut arvioida, että sellainen olisi enää mahdollista, koska ihmiskunta on niin tavattoman viisas. Se oppi jo tuolloin vuonna 1919, kun kansainliitto perustettiin, sen ensimmäinen ja ylevin tarkoitus ei enää sotia maan päällä. Aivan mahdottoman hieno asia. Hitler unohti sen 20 vuotta myöhemmin ja käynnisti taas tällaisen vaatimattoman toisen maailmansodan. Ja nyt näyttää tilanteet ajautuvan kohti vastaavanlaisia ilmaantumisia, joten ainoa asia, minkä ihmiskunta oppii historiasta, on se, että ihminen ei opi historiasta yhtään mitään. Danielin tavoin sotia loppuun asti on oleva sotia hävityksineen. Jeesus sanoo erästä tilanteesta, ajankohdasta lopun aikana, ellei niitä päiviä lyhennettäisi, ei mikään liha pelastuisi. Hänen aikanaan se ei ollut edes teoriassa mahdollista, mutta tänään se on täysin mahdollista. Ihmiskunta on suuressa viisaudessaan rakentanut itselleen niin valtavan määrän halkeavaa materiaalia, sijoittanut sitä pommien kärkeen, että se kykenee tuhoamaan tämän maapallon monta kertaa perinpohjin. Ja jos se ei vielä riitä, niin sitten lähdetään kaikki biologiset ja radiologiset ja kemialliset aineet vielä peittämään, että tämä ihmiskunta ihan varmasti vaan tuhoutuisi. Ja me ymmärrämme, että tämä tällainen ei ole missään nimessä ole ikinä ollut Jumalan tarkoitus, vaan hänen tahtonsa on, että kaikki ihmiset pelastuisivat, tulisivat tuntemaan totuuden. Joten meidän on nähtävä tällaisia valtavia kokonaisuuksia vastakkainasetteluna Raamatun sanomalle ja Raamatun sanomaa vastustaville ryhmille, jotka törmäävät toisensa tässä ajassa. Erikoisen selvästi tämä käy nykyään tuolla Israelissa, Lähi-idässä selville ja esille. Ja jonkun verran puhun tuossa kyllä tuosta Ukrainan tilanteesta, sen heijastusvaikutuksista profetallisiin näkymiin. Mutta joka tapauksessa Israelin kohdalla nämä asetelmat ovat mitä suurimmassa määrin näkyvissä. Jos te voitte ajatella, kuvitella mielessänne tällaista pientä plänttiä, kun suurin piirtein aikanaan tämä Uudenmaan lääni oli, meidän Turun ja Porin lääni, me aikanaan oli huomattavasti suurempi kuin Israelin nykyinen valtio. Ja tuo pieni maakaistale tuolla Välimeren pohjukassa, se on niin mahdottoman tärkeä. Se on suorastaan aivan hypertärkeä. Se täytyy saada jonkun ryhmän hallintaan. Ja koko maailma on täsmälleen sitä mieltä, että se pitää saada palestinalaisten hallintaan.
Ja kun se on saatu palestinalaisten hallintaan, ja kun siinä on muodostettu Palestina-niminen valtio, ja kun sillä on annettu sitten puolet Jerusalemista ja nimenomaan vanha kaupunki pääkaupungiksi, niin sitten tulee rauha. Siis tämän villimpää utopistista näköalaa en edes tiedä, koska tuo porukka, islamistit, muslimit, ne ei ole koskaan elänyt toistensa kanssa rauhassa. Sen riitaisempaa sakkia saa hakea jopa seurakunnista. Mutta todellakin ne tappelevat aina keskenään. Olen Lähi-Itää seurannut todella paljon, hyvin intensiivisesti. Ja nyt sanoin, että viimeiset 40 vallanvaihtoa Lähi-Idässä, ehkä siellä 2 löytyy, mitkä ovat olleet rauhanomaisia siinä merkityksessä, että hallitsija on kuollut luonnollisen kuoleman. Kaikki muut ovat tapahtuneet väkivaltaisesti. Tämä on heille tunnusomaista ja tyypillistä ja heidän uskonto-oppinsa mukaista. Missä ajassa elämme? Mä luen teille 2 profetiaa, jotka sulkevat toinen toisensa pois. Raamatussa on tällainenkin mahdollinen. Joskus ajatellaan, että se on täysin erehtymätön, ja totta kai se sitä onkin. Mutta kuunnelkaa huolellisesti. Profeetta Joel, 4. luku, jakeet 9 ja 10. Tämä Raamattu kansalle käännöksen mukaan. Kuuluttakaa tämä kansojen seassa. Julistakaa pyhä sota. Pankaa sankarit liikkeelle. Lähteköt hyökkäykseen kaikki soturit. Takokaa auran teränne miekoiksi ja vesurinne keihäiksi. Heikko sanokoon, minä olen sankari. Jos te luette siitä hieman eteenpäin muutamia jakeita, huomaatte, että tämä sijoittuu ajanjaksoon Jumalan vihan ja Herran päivän, siis tämän maailman ajan loppuhetkinä. Ja sen jälkeen alkaa tuo rauhan aika, eli millennium, 1000-vuotinen valtakunta. Mä luen teille toisen. Jesaja 2. luku, siitä jae 4. Hän ratkaisee kansakuntien riidat, jakaa oikeutta monille kansoille. Miekat taotaan auranteriksi, keihät vesureiksi. Kansa ei nosta miekkaa kansaa vastaan, eivätkä ne enää opettele sotimaan. Me olemme tällä hetkellä näiden 2 profeetallisen sanoman välimaastossa. Selvästi profeetta Jesaja viittasi tulevaan rauhanvaltakuntaan, joka kyllä käy selville niistä aikaisemmista muutamasta jakeesta, jolloin kaikki kansat lähtevät etsimään opetusta Jerusalemista, sillä Sionista lähtee Herran sana. Nyt kun puhutaan tällaisesta valtavasta yksilöimättömästä ryhmästä kuin kaikki kansat, niin meidän täytyy ymmärtää, että yleensä silloin jätetään, profeetat ne katsovat juutalaisia ympäröivät kansat, siis ei-juutalaiset kansat, siis kaikki pakanakansat. Tulee siis aika, jolloin kaikki 1500-1800 miljoonaa, siis 1,8 miljardia muslimia, islamilaista kansoja, he lähtevät etsimään opetusta Jaakobin Jumalalta. He lähtevät etsimään opetusta siltä taholta, jonka omaisuuskansa he ovat sitoutuneet hävittämään, tuhoamaan hinnalla ja millä hyvänsä, aikavälillä millä hyvänsä. Miten se olisi tänään mahdollista kuvitella, että se voisi toteutua? Itse en näe minkäänlaista mahdollisuutta, että se olisi mahdollista ensi viikolla, ehkä ensi vuonnakaan, joten meidän täytyy ymmärtää ja ottaa pitempi aikaväli tarkasteltavaksi. Mutta aikanaan se toteutuu, koska se on meille sanaan ilmoitettu ja se tulee toteutumaan. Mutta silloin ei voikaan toteutua tämä nykyinen visio, jossa kaikki uskonto olisivat yhtä. Silloin löytyy vain yksi Jumalan sana, josta kaikki kansat tulevat ammentamaan oppiaan ja oikeutta. Ja vasta silloin miekat taotaan auranteriksi ja keihät vesureiksi, eivätkä kansat enää opettele sotimaan.
Niitä ei ole paljon kyllä tarvinnut opettaa. Kansa tuntuu osaavan erinomaisen hyvin tänäkin sotia keskenään. No joka tapauksessa asetelmat ovat siis täysin toisenlaiset. Israel on tänään kyllä elämänsä nykyisen olemassaolonsa, 74 vuoden olemassaolonsa eräänlaisessa kulminaatiopisteessä. Sen tämän hallituksen olemassaolo on vaakalaudalla, te jotka katselitte eilisiä Jerusalem-uutisia. En tiedä, kiinnostaako se teitä kovinkaan paljon, mutta kuitenkin noissa uutisissa mainitsin tästä, että hallitus on tällä hetkellä tasapainolle olemassaolonsa kanssa ja on tavallaan toimintakyvytön siksi, että sitä sen hallituksen päätöksiä tavallaan kontrolloi ja dominoi neljän arabin ryhmä, jotka kuuluvat taustavoimaltaan muslimiveljeskuntaan, eli samaan, mitä Hamas edustaa tuolla Gazan alueella. Ja ne pitävät tuota hallitusta tavallaan pihdeissään. Sen toimintakyky on todella olematon. Sitä sanottaisiin tällaiseksi englanninkielinen käännös olisi rampa-ankka. He käyttävät tällaisia erikoisia. Eli se on liikuntakyvytön, mutta on kuitenkin hengissä. Miten se pystyy sitten jatkamaan enää tämänkään Knessetin istuntokauden loppuun? Se on aika erikoinen temppu, jossa siihen kykenee. Kuitenkin samaan aikaan uhkakuvat Israelin ulkopuolelta lisääntyvät voimakkaasti. Te olette varmaan selvillä myöskin Israelin pohjoispuolen tapahtumista. Siitä tulee uutisia tuon tuostakin myös meidän kansallisessa mediassa. Libanon on konkurssi kypsä. Siellä syntyy todennäköisesti sisällissota, kansannousu, jotakin vastaavaa. Ja se on ajautunut sellaiseen tilanteeseen, että sen hallitseman ryhmän on pakko yrittää saada jotakin aikaan. Eli Hizbollahin, joka on Iranin välikäsi, sen on pakko yrittää saada jotain aikaan, jotta heidän mielikuvansa siitä, että juutalaisvaltio on kaikkein syypää, niin voisi toteutua. Iran käyttää näitä tällaisia proxy-armeijoita ja ryhmiä hyväkseen. Se aseistaa, tukee. Niitä on kaiken kaikkiaan tällä hetkellä hieman toista sataa, Lähi-idässä useita kymmeniä. Niistä on Hamas ja Hizbollah ovat kaikkein pahimpia. Ja Palestinan islamilainen Jihad. Ja näillä ryhmillä on todella potentiaalia hyökätä Israelin kimppuun ohjuksin, ja jonka seurauksena todennäköisemmin sitten nämä maat, jotka josta niitä lähetetään, tulevat osittain tuhoutumaan. Se, että Israel on heikko sisäpoliittisesti, se ei poista sitä tosiasiaa, että tuo on eräs maailman tehokkaimmista, väkilukuun nähden tehokkain armeija koko maailmassa. Lähi-idässä täysin ylivertainen ykkönen. Kyllä he ovat kykeneviä puolustautumaan. Enää ei marssita kaasukammioon kuin lammaslauma, niin kuin he itse sitä aikana kuvasivat. He ovat tulleet jäädäkseen ja kyllä pysyvät tuolla alueella. Se puolestaan on vastoin näitä ryhmiä, jotka ajattelevat juutalaisvaltiosta toisin, eli havittelevat sen tuhoutumista ja tätä kuuluisaa Jerusalemin vapauttamista. Jerusalem on ollut tämän kevään kuumin puheenaihe, erikoisesti temppelivuori. Kuinka aktiivisesti olette sitä seurannut, en tiedä, mutta vedän sellaisen yleiskatsauksen, mistä on kysymys. Vuosi sitten Saudi-Arabia ilmoitti, siis Saudi-Arabia, joka on sunnalaisen islamin kehto, oikeastaan koko islamin kehto, siitä sialaisuus erosi omaksi ryhmäkseen pari sata vuotta syntymänsä jälkeen, tuon islamin syntymän jälkeen. Mutta sunnalaisen islamin kehto on todellakin Saudi-Arabia, erikoisesti Mekka, jonne tehdään pyhinvaellus ja josta sitten saa arvonimen Hadzi. Toinen merkittävä kaupunki heille on Medina, eli profeetta Muhammedin hautapaikka. Nyt vuosi sitten Saudi-Arabia irtaantui
koko tuosta temppelivuori ja Jerusalem yhtälöstä. Kyllä siellä ihmiset osaavat ajatella ja osaavat laskea yhteen yksi ja yksi ja saavat joskus jopa kaksikin siitä. Sillä jo vuosia on hyvin voimakkaat islamin tutkijat ovat tulleet siihen johtopäätökseen ja ilmaisseet sen hyvin julkisesti, että on täysin mahdotonta, että tämä Jerusalem olisi islamille kolmanneksi pyhin paikka. Se ei ole koskaan ollut islamille pyhä paikka. Siitä on tehty sellainen vain, jotta se vastustaisi juutalaista ja kristinuskoa. Ja nämä asiat nousivat esille tosiaankin vuosi sitten, kun Saudi-Arabia ilmoitti hyvin julkisesti, että ne palestinalaiset ja turkki, jotka lähinnä, ja Jordania, jotka pitävät temppelivuorta pyhänä, te häpäisette islamia, sillä Jerusalem kuuluu juutalaisille ja kristityille. Tämä oli sellainen pelin avaus, jota en olisi itse uskonut näkeväni, vaikka hyvin tiedän, että kyllä nuo ihmiset ymmärtävät ja tietävät tosiasiat. Se, että he tietävät nämä tosiasiat, niin se ei tarkoita sitä, että he pitäisivät niitä esillä. Heille on islamilainen suuntaus, islamilainen eskatologinen suuntaus tekee välttämättömäksi, että Jerusalem olisi jossain vaiheessa jonkun islamilaisen valtion pääkaupunki, koska se muutoin heidän oma lopun aikoihin liittyvä uskonnollinen rakennelmansa ja toiveunensa eivät voisi toteutua. En mä muista, puhuinko mä tästä viimeksi silloin, kun mä olin teillä täällä, mutta nyt mä kertaan sun opintojen äiti, niin mullekin sanoi laskeutunut opettaja ja mätkäs nelosen. No, joka tapauksessa niin islamin oma oppirakenne, se on tavallaan rinnakkainen meidän kristinuskon sanomalle. Meille on annettu selkeä ohjeistus ja viesti, menkää kaikkeen maailmaan, tehkää kaikista kansoista minulle opetuslapsia. Tämä on Jeesuksen antama lähetyskäsky. Se on vielä voimassa. Se koskee sinua ja minua. Meitä kaikkia. Kaikkia seurakuntia, kaikkia kristillisiä seurakuntia, uskovia ihmisiä, jotka ovat uudesti syntyneitä. Ja nyt islam, siis meidän oppimme perustuu siihen, että Jeesus tulee takaisin, vie seurakuntansa pois, palaa takaisin, perustaa tuhatvuotisen valtakunnan. Kaikki nämä asiat keskittyvät lähtökohtaisesti Israelin ja Jerusalemiin. Kaupunkiin, jossa koko ihmiskunnan syntivelka sovitettiin ja jonne myös ihmiskunnan syntivelan sovittaja palaa fyysisesti takaisin seurakuntansa kanssa aikanaan. No, islamilla on toisenlainen näköala. Islamin oma opetus ei vaadi, että kaikista kansoista tehtäisiin islamille opetuslapsia. Ei, heidän islam opettaa, että kaikki kansat täytyy alistaa islamin uskonnolle. On sama, mihin ne uskoo. Ne voi uskoa vaikka, että kuu on juusto ja niin edelleen. Mutta joka tapauksessa heidän täytyy alistua tunnustamaan, että islam on ylivertainen uskonto. Ja saavat maksaa tästä harhaoppisuudestaan veroa. Tämä on islamin opetusmalli. Mutta tähän on edellytyksiä. Heillä on myöskin tällainen sitaateissa messiaaninen hahmo, joka lähtee tätä visiota todentamaan ja realisoimaan sen käytännössä. Hän on nimeltään Al-Mahdi, joka tarkoittaa oikeaan johdettu. Ja hän ilmaantuu aikanaan, mutta vain tietyissä olosuhteissa ja määrättyjen tapahtumien ollessa vallassa. Hän ei voi ilmaantua milloin tahansa, vaan hänen ilmaantumisensa siihen liittyy tietyt käytännön asiat. Ensinnäkin koko alue Lähi-Itä, sen täytyy olla täydellisesti islamilaisen valtion ja hallinnon alaisuudessa, jota se oli esimerkiksi ottomaanien imperiumin aikana 4 vuosisataa, vuodesta 1517 vuoteen 1917. Sen jälkeen sinne on tullut nämä mandaattialueet ja muut, joista
te kaikki tiedätte todella paljon. Mutta nyt islamin Mahdin ilmestymiseen ja hänen maailmanvalloitukseensa liittyy väistämättä olosuhde, jolloin nuo asiat täytyvät olla palattu takaisin islamilaiseen hallintoon. Alueella täytyy olla valtio nimeltä Filasteen, siis Palestiina, jonka pääkaupunkina on Al-Quds, eli Jerusalem. Muutoin Mahdi ei voi tulla. Siksi, kun te kuulette tätä kahden valtion mallia nalkutettavan jokaisen valtionjohtajan, kuka heukankin jaksaa ja vitsi asiaa pitää esillä, kaikkien mielestä se on se lopullinen rauhan tae. Kahden valtion malli ja Jerusalem toisen pääkaupungiksi. Mutta se on täysin mahdotonta, koska tuon Palestiinan valtion täytyy tunnustaa juutalaisvaltion oikeus olla olemassa. Tällä hetkellä ei ole olemassa mitään virallista Palestiinaa. On vain tällainen tarkkailijavaltion status. Ja ennen kuin siitä voi muodostua valtio, niin Israelin täytyy tunnustaa se vastavuoroisesti. Molempien siis täytyy tunnustaa toisensa. Ja yksikään palestinalaisjohtaja ei voi milloinkaan tunnustaa juutalaisvaltiota olevaksi juutalaisvaltiona, koska se on heidän uskontonsa vastaista. Jos Mahmud Abbas, joka on tämän kokoinen kaveri suurin piirtein, jos hän menisi nyt ja ilmoittaisi, että juu, me tunnustetaan juutalaisvaltio, niin hän olisi hetken kuluttua tämän kokoinen. Hän lyhennisi 30 senttiä todennäköisesti yläpäästä. Se on täysin mahdotonta, koska se sotii heidän koko uskonto-opetusta vastaan. He ovat vuosikymmeniä opettaneet, että tuo kaikki alue kuuluu islamille ja Jerusalem on heidän pääkaupunkinsa. Ja nyt ollaan menty tässä jo useita askeleita eteenpäin. He hakevat tälle kansainvälistä tunnustusta. He ovat onnistuneet jo 1,5 vuotta sitten YK:n yleiskokouksessa 29. marraskuuta - 4. joulukuuta välisenä aikana 1,5 vuotta sitten he saivat aikaan yleiskokouksen päätöslauselman. Se meni toki äänestykseen, jonka mukaan alueella ei ole milloinkaan, jonka mukaan Jerusalem nimeä ei enää YK:ssa käytetä, vaan YK tunnustaa arabiankielisen nimen Al-Quds, joka on siis Jerusalemin arabiankielinen nimi ja myös farsinkielinen nimi. Eli nyt YK:n virallisissa papereissa ei enää puhuta Jerusalemista, vaan Al-Qudsista. Ja saman hengenveton samassa toinen päätöslauselma oli se, että temppelivuori ei enää kulje sillä nimellä, jolla ne on kulkenut jo 2000 vuotta enemminkin, vaan nyt se on nimeltään Haram es-Sharif, joka tarkoittaa arabiaksi ylevä pyhäkkö, ja siellä kunnioitetaan lähinnä kalliomoskeijaa, joka ei ole siis moskeija ollenkaan. YK on jo hyväksynyt nämä asiat. Siellä on tällainen niin sanottu arabiklikki, joka hyväksyy kaiken, mitä siellä tuodaan, mikä vain on juutalais- ja kristinuskoa vastaan. Nyt viime joulukuussa, taisi olla ihan toinen päivä, jälleen vastaavassa yleiskokouksessa, joka aina pidetään marraskuun 29-4-5. joulukuuta, niin siinä palestinalaiset toivat jälleen uuden päätöslauselmaesityksen, jonka mukaan YK antaisi tai takaisi sen, että tuolla alueella ei ole milloinkaan ollut juutalaisia temppeleitä. Että se on ollut pelkästään puhtaasti koko olemassaolonsa ajan islamilaista maaperää. Ja jos siellä jotain on ollut, jotain rakennuksia, ne ovat olleet islamilaisia moskeijoita tai islamilaisia opetusrakennelmia, mitä kulloinkin sitten ovat. Tämä tuotiin esille YK:n yleiskokouksessa joulukuun alussa. He meni äänestykseen. Valtaosa jätti äänestämättä. Pieni klikki äänesti siinä. Euroopan unionin 27 jäsenvaltiosta äänesti 16 tuon päätöslauselman puolesta ja Suomi siinä mukana. Me suomalaiset olemme siis virallisesti nyt ilmoittaneet, että koko Lähi-idän historia on pelkästään puhtaasti islamilaista historiaa, joka syntyi 1600 vuotta sitten.
1400 vuotta sitten. Siellä ei ole koskaan ollut ilmestysmajaa, ei Salomonin temppeliä, ei Serubbabelin temppeliä, ei Heroviksen temppeliä, vaan pelkästään islamilaisia moskeijoita. Siis jo vuosisatoja ennen kuin koko islam uskontona syntyikään. Me suomalaiset olemme siis sitä mieltä. No se sytytti onneksi jonkunlaisen eduskuntakyselyn. Peter Östman ja muutamat uskolliset kristityt, jotka kysyivät hallitukselta, miten tämä voi olla mahdollista. Hallitus ei ole vastannut. Sitten tuli yksi P. Sartola, joka lähetti Haavistolle 3 eri kirjettä. Ja kaikki mahdolliset dokumentit, mitkä sisälukutaitoinen ihminen voi itselleen lukea ja ymmärtää, että kuinka kristallin kirkkaasti eri vuosituhansien sivilisaatioiden uskonnot tunnustavat, myöntävät, että alueella on ollut juutalaisvaltioita, Judea ja Samaria erikseen ja Israel ja Juuda. Nämä ovat jopa roomalaisen historiankin tunnustamia. Kun Titus hävitti Jerusalemin vuonna 70, niin hän ei hävittänyt suinkaan Palestiinaa, vaan hän hävitti Juudean. Hän lyötetti vielä sen kunniaksi kolikon, sen jälkeen kun hänestä oli tullut keisari, jossa kolikon toisella puolella on Tituksen kuva ja toisella puolella maininta Juudea kautta Juudea valloitettu. Nämä kaikki dokumentit plus valtavan määrän islamilaista omaa dokumentaatiota, joka todistaa kristallin kirkkaasti, että alueella on ollut juutalaiset temppelit. Lähetin ne Haavistolle, mutta ei hän ole siihenkään vielä vastannut. Hän on hirveä kiire ollut pojalla. Ehkä hän joskus joutuu sitten vastaamaan. Kuitenkin me olemme nyt suomalaisesti sitten virallisesti tätä mieltä, että tiedätte. No, kyllä mä tiedän, että me kaikki näihin asioihin uskota, mutta joka tapauksessa niin tällaista sanonko, joukossa tyhmyys tiivistyy. Ihan pikkupojasta asti mä olen lukenut, että siellä on ollut juutalaisvaltio, siellä on ollut temppeleitä ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja nyt tullaan kaikkein viisaammat miehet, jotka nyt tällä hetkellä paimentaa Suomea, on sitä mieltä, että ei siellä olekaan ollut. Että muuten antaa historiaa sen mukaisesti, kun vaan itse halutaan. Ole aikoja, ole tapoja, sanoo joku viisas, fiksu, ilmattinen tyyppi. Israel on todellakin joutunut nyt tällaiseen kansainväliseen puristukseen, ja näiden tapahtumien seurauksena Jordania on nyt sitten, joka on jollain tällainen talkkarin oikeus. Mä sanoin, että silloin talkkarin oikeus temppelivuoleen. Vuonna 1994 tehtiin rauhansopimus. Silloin Yitzhak Rabin oli pääministeri ja kuningas Hussein, tämän nykyisen isä, solmivat rauhan Tiberiassa. Ja siinä mainittiin, että kaikilla uskonnoilla on oikeus harjoittaa omansa myös temppelivuoren alueella. Mutta tämä islamilainen säätiö saa hallita sitä, toimia niin kuin tavallaan talkkarina, pitää huolta, että paikat pysyvät kunnossa. No sen jälkeen asentelut muuttui niin, että tämä samainen säätiö katsoi yhtäkkiä, että koko alue onkin heidän aluettaan. Että siinä ei ole kellään muulla uskonnolla mitään asiaa. Sinne ei saa tulla rukoilemaan, niin kuin tuossa eilisessä uutiskatsauksessa, niin he on mennyt jo niin pitkälle, että ei saa edes ajatella rukoilevansa, niin kuin sitä pystyisi joku kontrolloimaan. Sitä on mennyt niin naurittavaksi tämä temppelivuori haalinta. Millä tahansa hinnalla hyvänsä se täytyy saada islamilaisen ryhmän hallintaan, valvontaan. Koska muutoin heidän oma eskatologiansa ei toimi. Ja onhan siellä tietysti vielä toinenkin este, Israelin valtio, joka tuskin lähtee sieltä pois, vaikka sitä mahdia kuinka paljon peräänkuulutettaisiin. Mutta se ei poista sitä, että tämä tavoite on edelleenkin olemassa. Ja siellä nyt sitten tämä Iran siellä taustalla, Persianlahden takamailla, niin havittelee itselleen kättä pidempää, mielellään tuommoista ydinasetta, pikkupommia, jota se voisi käyttää sitten tavallaan tämän juutalaisvaltion tuhoamisen tai kokonaan palestiinalaistamisen välikappaleena, uhkatekijänä. Näillä asioilla on hyvin harvoin niitä sellaisia johdannaistekijöitä, joita me luetaan mediassa. Niillä on pääsääntöisesti kaikilla hyvin voimakkaat uskonnolliset siteet ja motiivit,
Ja tämä uskonnollisuus on se, joka vaatii toimimaan tietyllä tavalla. Jos te otatte esimerkiksi kaksi valtiota tai mietitte kahta suurta muslimivaltiota, Indonesia ja Malesia, jotka ovat tuolla Kaakkois-Aasiassa, joilla ei ikinä ollut mitään tekemistä juutalaisvaltion kanssa. Kummankin valtion ulkopoliittinen eikä tärkeimmistä ohjauksista on juutalaisvaltion tuhoaminen. Siksi, että ne ovat islamilaisia valtioita, joiden ulkopolitiikkaa säätelee islamilainen ajattelumalli ja Mahdin odotus. Näissä asioissa Jordania lähtee eteenpäin. Vielä se ei ole vienyt sitä YK:n yleiskokoukseen, mutta on ilmoittanut, että he tulevat viemään YK:n yleiskokoukseen päätöslauselmaesityksen, jonka mukaan yksikään ei-muslimi ei saa astua jalallaan temppelivuorelle. Että se kuuluu täydellisesti kaikilta osiltaan islamilaiseen valvontaan. Teoriassa voi juutalaiset saavat vielä käydä rukoilemassa länsimuurilla, mutta ei kauan sitäkään. Jos tuo menee läpi, niin seuraavaksi ne alkaa vaatimaan tätä, myös länsimuuria itselleen. Ja heillä ei ole mitään muuta perustetta kuin tämä uskonnollinen peruste. Mainitsin eilen TV-uutisissa, että eräs tunnettu rauhan nobelisti kirjoitti Tiiliskivi-romaanissaan maininnan, miksi hän ei ensinnäkään ottanut koskaan osaa Israel-Palestiina-kysymyksen, rauhankysymyksen ratkaisemiseen. Se on puhtaasti hänen mielestään tahdon asia, mutta uskonnolla ei ole mitään tekemistä koko Lähi-idän ongelmien kanssa. En ole hänelle sen kummin viitsinyt vastata, mutta mä en tiedä mitään muuta elementtiä kuin uskonto, mikä vaikuttaisi kaikkein voimakkaimmin juuri Lähi-idän ongelmien sekä syntymiseen että ratkaisuun. Kaikki nämä tapahtumat, ne tavallaan ovat uskontojen konflikteja. Uskonnot asettuvat vastakkain. Jumalalla on temppelivuorta Jerusalemia, Israelia, juutalaisia ja kohtaan vielä lukuisia toteutumattomia profetioita. Ja ne liittyvät, niistä valtaosa liittyy myös Jerusalemiin. Ja puolestaan sieluvihollisella on haarukassaan ja tavoitteena estää näiden kaikkien profetioiden toteutuminen. Ja jos temppelivuori, vanhakaupungin sydän, oikeastaan koko juutalaisuuden sydän, jos se kyetään erottamaan pois omaksi kokonaisuudeksi ja liittämään vastustajan leiriin, he tuntevat saavuttaneensa jotakin. Ja kansainvälinen yhteisö on tänään tavattoman suopea kaikille palestinalaisen ja islamilaisen ryhmän tavoitteille. Se suorastaan odottaa aina, mikä seuraava vaatimus tai seuraava kehotus juutalaisvastaisuuteen voisi ollakaan, ja ovat hyvin valmiita sitä myös auttamaan. No mennään sitten tuohon hyvin arkaluontoiseen ja ajankohtaiseen asiaan. Olen tästä aika paljon puhunut, että se varmaan löytyy YouTubesta, mutta mitä vaikutuksia on tuolla Venäjän hyökkäyksellä Ukrainaan ja mitä tällaisia strategisia tavoitteita Venäjällä voi olla? No tietenkin Venäjällä on ihan omalaatuinen tällainen tulkintansa venäläisyydestä. Muistaakseni se oli vuonna 2005, tässä kohtaa en ole ihan varma, mutta jotain sitä luokkaa se oli. Oli taas joku konflikti, jossa venäläisiä jossakin maassa kohdeltiin kaltoimmin, joidenkin mielestä syrjittiin tai jotain muuta. Ja Duuma teki silloin päätöksen toki Putinin aloitteesta, että Venäjä lasketaan olevan etninen valtio. Ei siis sillä ei ole mitään tekemistä minkään valtakunnan rajojen kanssa, vaan missä maassa asuu venäläisiä, se alue kuuluu Venäjälle. Se on siis Venäjää. He ovat käsittävät tätä asiaa rodinan, eli tavallaan äiti Venäjän tasolta, jota se on aikanaan ollut paljon laajemminkin jo tsaarien aikana. Se on ollut sitä Neuvostoliiton aikana, se oli sitä. Ja nyt he ovat virallistaneet sen, että joka maassa, missä asuu venäläisiä, niin se alue on tavallaan osa Venäjää. Se on aika erikoinen asia. Täällä Suomessakin niitä on muistaakseni joku 50-60 000 ainakin venäläisiä.
jos ne nostaa kovan äläkän, että heitä kohdellaan kaltoin ja huutavat apua, niin Putin katsoo, että hänellä on duuman antama oikeus tulla auttamaan heitä. Ja sama hän ilmoitti tuossa Ukrainan sodan kohdalla, että siellä Donbassin ja Luhanskin ja sillä alueella, niin siellä asuu venäläisiä, joita tämä natsisminen Ukraina sortaa jatkuvasti, ja siksi on parempi, että ne otetaan Venäjän haltuun. No siitä tuli sitten seurauksia tästä. Se oli Putinin suurin virhe. Se oli todella, hän löi päänsä kyllä Ukrainan mäntyyn oikein viimeisen päälle. Mutta joka tapauksessa hän toimi kyllä omalta näköalaltaan ja tietyssä mielessä raamatullisten profetioiden pään avaajana myöskin samalla. Täällä maan päällä tapahtuu hyvin vähän, mikä ei olisi Jumalan kontrollissa. Hän ei kaikkea hyväksy, mutta hän sallii tiettyjen tapahtumien etenevän, kuitenkin pitäen huolen, että kaikki koituu ja tapahtuu hänen ilmoittamiensa profetioiden täyttymiseksi. Näyttävät joskus olevan toisen suuntaisia, mutta kyllä Jumala hallitsee kaikkia asioita maan päällä. Hän ei olisi muuten kaikkivaltias. Samalla helmikuun lopulla Eurooppa ilmoitti, että Venäjältä katkaistaan kaikki kaasun ja öljyn tuotanto tämän vuoden loppuun mennessä. Ja Venäjä saa 40% tuloista Euroopan energiasta. No mitä tekee Putin? Hän teki oikein viisaan tempun, vaikka sitä on vaikea hyväksyä. Hän meni ja on nyt valloittanut koko Ukrainan Mustaan mereen liittyvät ranta-alueet. Odessa on vielä pieni kaistalle, joka on jäljellä. Ja tuolla noilla ranta-alueilla on tavattoman suuret öljy- ja kaasuesiintymät. Putin esti näin Euroopan saamasta Ukrainasta korvaavaa energiaa. Siellä oli kaksi jenkkifirmaa, Shell ja Chevron, jotka porasivat tuolla alueella. He lähtivät sieltä pois saman tien, kun Venäjä sen valloitti. Nyt Venäjä on estänyt Euroopan kaikkein normaalimman ja vaihtoehtoisimman energian saannin ja sen lähteen, eli Ukrainan mannerjalustan alueet. Samalla Putin avasi oven Hesekielin 38-39 lukujen profetioiden mahdollistumiselle, ei vielä täyttymiselle, mutta mahdollistumiselle. Sillä Israelissa on viimeisen 15 vuoden aikana löydetty tavattoman paljon se mannerjalustalta, siis luonnonkaasua, useiden kilometrien syvyydestä, mutta on löydetty. Tällä hetkellä Israelin tunnetut luonnonkaasuvarannot kattavat noin 15% koko maailman tunnetuista varannoista. Ja pari viikkoa sitten sieltä löydettiin yksi suuri kaivo, 58 miljardia kuutiometriä lisää. Eli Israelista onkin tullut yhtäkkiä tämmöinen strateginen ase. Sillä on paljon tehokkaampi ase käytössään kuin atomipommi. Nimittäin se, että sieltä löytyy kaasua, jota voi toimittaa Euroopan talouksille. Koko Etelä-Eurooppa ja suuri osa Keski-Eurooppaa on rakennettu kaasuinfran varaan. Eli siellä toimii, kun pistetään hella päälle, se toimii kaasulla. Toki siellä on sähköäkin, mutta tämä kaasuinfran korvaaminen lyhyellä aikavälillä, jopa pitkälläkin, se on täysin mahdotonta. Eurooppa tarvitsee lämmittääkseen ruokaa, se tarvitsee kaasua. Putin esti, että Ukrainasta te ette tule sitä saamaan, koska ette osta sitä meiltä. Nyt Eurooppa on ihmeissään, mistä löydetään kaasua. Tällä hetkellä Israel neuvottelee jo kaasusta, energian toimittamisesta Eurooppaan. Rakenteella on EastMed, eli tällainen kaasuputki, joka aloitettiin vuonna 2013. Siinä mukana on Israel, Kypros, Kreikka, Italia ja Yhdysvallat on yhden osakeyhtiön kanssa puoliksi omistamassa Israelin kanssa sitä. Ja tammikuussa Joe Biden
tekijän järjestyksessään, en nyt osaa sanoa kuinka monen hölmön teon, mutta hän meni ja ilmoitti, että Yhdysvallat vetäytyy tästä kaasuhankkeesta pois, jonka olisi määrä valmistua vuonna 2025, eli vajaan 3 vuoden kuluttua. Ja Joe Biden ilmoitti, että Yhdysvallat on tullut siihen tulokseen, että tämä kaasuputki, niin sen vetäminen tuolta ja tuottaminen, kaasun tuottaminen Eurooppaa on Yhdysvaltojen ilmastopolitiikan vastaista. 9 vuotta se oli ollut Yhdysvaltain ilmastopolitiikan mukaista, mutta nyt kun Turkin presidentti Erdoğan ilmoitti, että hän haluaa tuon Israelin kaasuputken, josta lähdetään tuottamaan kaasua Eurooppaan, hän haluaa sen kulkemaan Turkin kautta. Ja Biden huomasi yhtäkkiä, että sehän onkin loistava ajatus. Nyt se onkin meidän ilmastopolitiikkamme vastaista, mutta se ei ole heidän ilmastopolitiikkansa vastaista, että se viedään Turkkiin. Te voitte ihan itse kukin mielessänne arvioida Bidenia, millä haluatte. Mutta joka tapauksessa hänen korvien välissä rullaa joku asia eteenpäin ja sitten toinen taaksepäin 2 kertaa vauhdikkaammin. En muuhun johtopäätökseen voi tulla. No nyt tähän liittyy sitten hyvin selkeitä näkymiä, profetaalisia näkymiä. Jos Turkki saa tuon kaasuputken Israelin kaasukentiltä itselleen, se tarkoittaa sitä, että Turkki istuukin yhtäkkiä koko Euroopan energiatuotannon päällä, koska tällä hetkellä Turkkiin tulee jo Kaspianmeren kaasu- ja öljyputket, sinne tulee Arabian, persialaisen valtion kaasu- ja öljyputket. Nyt jos hän saa vielä tämän valtavan jättimäisen Israelin kaasuntuotannon haltuunsa, yhtäkkiä Erdoğan istuu koko Euroopan energiatuotannon päällä. Jos hänellä on huono päivä, josta äiti on kiukutellut hänelle tai vaimo on haukkunut pataluvaksi, niin hän voi kääntää sen kaasuhanan kiinni ja sanoa, että ette saakka kaasua. Siis se on täysin salitti tämmöiset kevennykset. Ne tekee vähän elävämmäksi tätä asiaa. Se on kuitenkin se on äärimmäisen vakava asia. Ja jos Israel myöntyy siihen, tai ei myönny, se on vielä hakusessaan tällä hetkellä. Ja nyt Euroopan unioni on lähtenyt neuvottelemaan, tulemaan tähän kaasuputkihankkeeseen mukaan entistä voimakkaammin. Mukana on ollut siinä koko aika, mutta nyt he haluaisivat olla korvaamaan Yhdysvaltojen osuuden, koska Euroopan kaikkein paras kaasun tuottaja on tällä hetkellä Israel. Israel ei pysty tällä hetkellä kokonaan vielä turvaamaan Euroopan kaasua, ehkä noin 20-30%, mahdollisesti 40%. Mutta joka tapauksessa, jos ja sitä mukaan kun näitä uusia kaasukenttiä avataan, tämä prosenttiluku nousee suuremmaksi ja suuremmaksi. Heillä on potentiaalia varantoja kyllä lisätä lähes 100% tuo myynti Eurooppaan, mutta vielä ei olla siinä mitassa. Israel toimittaa tällä hetkellä kaasua Egyptiin, se toimittaa kaasua Jordaniaan, palestinaisalueille ja myy muutamiin muihin maihin ja käyttää itse tavattoman paljon. Ei se ole vielä varautunut siihen, että heistä tulikin yhtäkkiä mahdollinen potentiaalinen Euroopan energian toimittaja. Yhtäkkiä tällaiset asetelmat muuttuvat erikoisiksi. Kun me katselemme tuota Gogin tilannetta, Gogin sotajoukkojen tilannetta, niin Gog hyökkää aikanaan. Siellä on mukana Venäjä, Turkki, Persia, Iran, siis tietenkin Sudan, Libya ja muutamat muut valtiot sen mukana. Se hyökkää Israelin kimppuun suurella joukolla Hesekielin kuvauksen mukaan kuin pilvi peittääkseen maan. Ja se hyökkää rauhallisten ihmisten kimppuun, jotka asuvat luottavaisina, tavattoman rikkaina, ilman muureja, ilman salpoja ja ilman ovia. Toisin sanoen Israel on silloin vailla omaa puolustuskykyään, vaan luottaa johonkin ulkopuolisen antamaan rauhanturvatarjoukseen. Tämä ajoittuu tuonne suuren vaivanajan puoliväliin, tämä tapahtuma, siis minun eskatologisen ymmärrykseni mukaan. Nyt ollaan rakentamassa tällaista mahdollisuutta. Se on aivan kuin joku profetaalinen palapeli olisi jälleen asettunut kohdilleen.
Turkki ja Venäjä on tällä hetkellä puoliliittolaisia ja sitten epävirallisesti hieman vihollisiakin. Suomen NATO-jäsenyys on ihan sivuseikka tässä kokonaisuudessa. Kokonaisuutta hallitsee nimenomaan Turkin tavoite päästä kontrolloimaan tuota Lähi-idän valtavia energiavarantoja, jotka eivät suinkaan rajoitu pelkkään kaasuun. Noin 12-13 vuotta sitten Negevistä löydettiin tällainen öljyliuskesavi-esiintymä. Se oli hyvin julkinen, niitä lähteitä on tavattoman paljon Negevissä, myös Jordanian puolella. Siitä myös Raamattukin muuten mainitsi yhdessä profetiassa. Tämä öljy, joka on sitoutunut saveen, niin se on ollut sen jalostaminen polttoaineeksi, dieseliksi ja bensaksi, se on ollut tavattoman kallista. Sitä ei ole tehty. Sitä on myös Yhdysvalloissa todella paljon. Mutta nyt sitä mukaan, kun toi bensan hinta tuolla pompuilla nousee ja nousee nousemistaan, myös se kannattavuus saada fossiilista polttoainetta, sen raja lähentyy. Ja nuo Israelin tunnetut liuskesaviöljyesiintymät ovat vain hitusen pienemmät kuin koko Saudi-Arabian tunnetut raakaöljyvarannot. Ne ovat jotain jättimäistä luokkaa. Muistaakseni Saudi-Arabian tunnetut varannot olivat 245 miljardia tynnyriä tuolloin, kun nämä mittaukset tehtiin. Ja silloin laskettiin tuon liuskesaviesiintymiin olevan varannoltaan 240 miljardia tynnyriä. Siis nyt puhutaan jostain jättimäisistä luvuista, jotka vaikuttavat maailmantalouteen, jotka vaikuttavat ihmisten elämiseen, olemiseen, ruoan laittamiseen ja liikkumiseen, kaikkeen tällaiseen asiaan. Ne ovat paljon paljon tehokkaampia kuin atomipommi, koska niiden potentiaalinen vaikutus on näin suutaton. Ja tässä tulevat esille nyt asetelmat tulevaan kohonkin sotaan. Jos ne tästä vielä kehittyvät johonkin suuntaan, niin eivät ainakaan siihen suuntaan, että profetian kehittyminen heikkenisi, vaan pikemminkin lisääntyisi. Vielä Israelia ei kyetä yllättämään, niin kuin aikanaan tuolla Kogin koalitiossa tullaan tekemään. Israelilla on 25 satelliittia, taitaa olla jo enemmänkin tällä hetkellä. Tuolla Levantin taivaalla osa kiertää maapalloa koko aika, osa on geostationäärisesti paikallaan, eli kuvaavat koko aika jotain tiettyä valtiota. Ja kyllä siellä tiedetään, jos siellä aletaan jossain noissa valtioissa, Iranissa tai Syyriassa, Irakissa, Venäjällä, Turkissa, aletaan kokoamaan jotain sotajoukkoa, niin se ei jää missään nimessä huomaamatta eikä olemaan piilossa. Vielä ei siis olla näissä asetelmissa, mutta suuntaus on raamatullisesti selvä. Tällaisia mielenkiintoisia näkymiä avasi pelkästään tuo tapahtuma, sellaisena kammottama ja hirvittävä ja täysin anteeksi antamaton hyökkäys tuonne Ukrainaan. Mutta Venäjän kannalta se avasi profetioiden täyttymiselle tietyn oven. Se on ainakin raollaan, jos ei vielä kokonaan auki. Ainakin suuntaus on minun mielestäni hyvin selvä. Se luo myös meille kristityille tiettyjä haasteita. Ei niinkään, että me voisimme jollain tavalla vaikuttaa noihin asioihin. Suomi, NATO-jäsenyys, se Turkki ei siihen kykene vaikuttamaan, eikä minun mielestäni ole mitään syytäkään antaa Turkille minkälaisia löysiä. Turkki on yksi NATO-maa, joka voi jarrutella omia intressejään Yhdysvaltoja vastaan. Suomella on tällä hetkellä jo sellaiset turvatakuut näiltä kaikilta länsimailta, että Venäjä ei tarvitse sen kohdalla pelätä. Ja toisaalta, ollaanko me sitten Natossa kuukausi aikaisemmin tai myöhemmin, tähän asti siellä ei oltu ollenkaan. Mennään sinne omilla ehdoillamme, eikä Venäjän eikä Turkin ehdoilla. Se on kuitenkin pienempi tekijä tuossa alueessa, mutta se luo Venäjälle suunnempaa mielenkiintoa tuonne Lähi- ja Keski-Itään, koska Itämeri ja Skandinaavia tulee olemaan NATO-aluetta.
se oli Putinille tosi virheliike tuo, mutta toisaalta se avasi näitä profetioita aivan toisella tavalla. Kun me näemme tällaisten tapahtumien etenevän, niin meille sanotaan, että nostakaa katseenne, sillä teidän vapautuksenne hetki on lähellä. No, me emme ole vielä näissä sodan melskeissä, johon tämä Jeesuksen maininta viittasi, mutta me näemme näiden asetelmien liikkuvan kohti profetioiden täyttymistä. Ja se antaa meille kristityille selkeän haasteen, joka on kaikkein tärkeintä, mitä me tällä hetkellä voimme tehdä. Pitää esillä evankeliumin sanomaa. Se on meidän päätehtävämme. Päätehtävä ei ole pitää esillä asioita Israelista eikä noista asioista, vaan nostaa evankeliumi oman arvoonsa, siihen arvoon, johon se kuuluu. On paljon tärkeämpää ihmisille tietää, missä hän viettää iankaikkisuutensa, kuin se, että milloin Suomi liittyy NATOon tai jotain muuta vastaavaa. Suhde Jeesukseen, se on kaikkein tärkeintä, mitä me voimme ihmisille viestittää, pitää esillä. Siksi Jumala haluaa, että nykyiset seurakunnat, jokainen yksittäinen uskova, keskittyisi näihin hengellisiin asioihin siinä merkityksessä, valvoisi omaa hengellistä elämänsä, pitäisi sen evankeliumin soihdun palavana ja näkyvänä. Ja sama koskee yksittäisistä kristityistä koostuvaa seurakuntaa. Se on meidän seurakunnallinen tehtävämme. Pitää esillä evankeliumia myös juutalaisille. Emme me kaikki voi lähteä sinne evankelioimaan, mutta me voimme tukea messianisten juutalaisten tekemää evankeliumityötä Israelissa. Tällä hetkellä heitä on noin 25-30 000 kaikista 7, melkein 8 miljoonasta juutalaisesta, joten vain pieni marginaali on ottanut Jeesuksen vastaan elämäänsä. Jumalan tahto on kuitenkin, että kaikki ihmiset pelastuisivat, tulisivat tuntemaan totuuden, myös juutalaiset. Se on meidän päätehtävämme. Ennen muuta, mihin me itse kykenemme, on tukea sitä varoillamme ja pitää esillä kukin omassa perhepiirissä, ystävä, tuttava, työtoveripiirissämme esillä evankeliumia heille, jotka eivät vielä sitä tunne. Tämä on minun sanomani teille. Tänään Jumala teitä runsaasti siunatkoon. Nyt, ystävät, mä pyytäisin, että jaksatte. Te olette uskollisesti jaksanut olla ja kuunnella mun höpötyksiäni. Niin pyytäisin, että jaksatte nostaa ylös hetkiseksi. Ja yhtyä kanssani siunaamaan Israelia tällä Aaronin siunauksella. Ja siinä tämä messiaaninen aatevire tulee esille sanassa kirkastakoon, sillä sen hebrealainen ajatus on, että Messiaan kasvot kirkastuisivat Israelin kansalla. Herra, siunatkoon sinua Israel ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi. Ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Ja näin minä lasken siunavan käteni Israelin kansan ylle. Kuuluu tuo viimeinen jae, jota ei vaan koskaan lueta. Mutta näin me pyydämme Jumalaa siunaamaan kansansa ja hän on luvannut toimia niin. Kiitoksia ystävät, kun jaksoitte kuunnella.